Isä, toin sinulle Shan Yun miekan. Ja keisarin riipuksen. Nämä lahjat tuovat kunniaa Faan suvulle. Suurin lahja ja kunnia on saada sinun kaltaisesi, tytär. Olen kaivannut sinua niin. Niin minäkin sinua, isä. Hienoa! Hän tuo kotiin miekan. Jos minulta kysytään, olisi pitänyt tuoda mies. Anteeksi. Asuuko Faamulan täällä? Kiitos. Mä lähden sit seuraamaan sotaa. Arvoisa Fazu, minä... Mulan! Unohdit kypäräsi. Tai siis se on kai teidän, eikö olekin? Tarkoitan... Haluaisitko jäädä päivälliselle? Haluaisitko jäädä ainiaksi? Päivällinen maistuisi. No niin, kuka hoitikaa homma? Tanni, kuka hoiti homma? No, olkoon sitten. Pääset suojelijaksi. Ja Siri! Katso, se peliytyy selvästi meidän puolentamme! Tilatkaa kevätkäänineitä! Suojelijat! Kiitos, Mushu.